Moi. Tänään mä meen kaupungille. Millä mä meen? Millä mä meen kaupungille? Millä sä meet töihin? Menisiks mä pyörällä? Jos mä lainaan mun pojan pyörää, mä menen pyörällä. Tai ei. Jos mä menen potkulaudalla, menkö mä potkulaudalla? Joo, mä menen potkulaudalla. Ei, ehkä mä en mene potkulaudalla. No, menisinkö mä sitten kävellen? Menisinkö mä kävellen? Aika pitkä matka. En mä tiedä. Menisinkö mä autolla? Joo, jos mä menen autolla. Mut se ei oo mun auto. Ei, mun täytyy mennä kävellen. Vai menisinkö mä, hei? Hyvä idea. Menisiks mä taksilla? Jos mä menen taksilla, tuolta tulee taksi. Jos mä otan sen lennosta ja meen taksilla. No, ehkä mä en mene taksilla. Katotaan, millä mä meen kaupungille. Vai pitäisikö mun mennä bussilla? Olisiko se hyvä idea? Jos mä menen bussilla, pitää katsoa, mikä numero mun täytyy ottaa. En mä meekään bussilla, vaan mä menen metrolla. Tässä on mun metrokortti ja nyt mä menen metrolla. No niin, metro tulee, hyvä. Sitten mä menen kyytiin ja menen metrolla. Nyt mä oon metrossa. Metrossa täytyy olla hiljaa. No moi. Tervetuloa.